Ja näin alkoi Aarnimoisalan matka 500 kilometriä Uudenmaan halki. Ja ensimmäinen etappi on Hankoon! Ja kampanjapäällikkö on jäänyt pahasti jälkeen, mutta täytyy vaan vetää perässä. Matkaa on jäljellä aika paljon vielä tälle päivälle. Nyt tultu noin 8 kilometriä. Aikaa on mennyt tuntia 20. Katsotaanko saako vaalipäällikkö sieltä meikäläistä kiinni. Löysätään vähän. No niin, matka taittuu. Hangosta lähdetään pois ja ensimmäinen hyvä tapahtuma, ikävä itse asiassa, mutta aika erikoinen. Kampanjapäällikkö Harryn vaimon Amina autosta meinasi takapyörä lähtee irti. Ja hän joutui pysähtymään ja kanssakuljettaja, joka oli ajamassa ohi, niin ilmoitti hänelle, että nyt hei, ei ole kaikki kunnossa. Nyt täytyy saada sun takapyörää kiinni kunnolla. Ja näin nyt Harry ja Ami on renkaan kunnostustalkoissa ja kiinnitystalkoissa. Ja mä jatkan tässä ensimmäistä legiä. Vitsit pientä dramatiikkaa tähän ikään kuin alkuun. Mutta näillä mennään askel kerrallaan. Ensimmäinen päivä alkaa olla lopuillaan. Noin 30 kilsaa takana ja itse asiassa meni yllättävän hyvin. Kampanjapäällikkö lähti tuossa 20 kilsan jälkeen. Haettiin autolla sovitusti ja meni kotiin ja nyt Hangosta on kävelty tosiaan 30. Vielä olisi 5 kilsaa Tammisaareen ensimmäiseen pysäkkiin tälle päivälle. Sitten kotiin siitä autolla Karjalle. Tää on ollut ihan hyvä päivä ja jos ajattelee nuorisotakuuta ja yhteisvastuuta, niin tää on ollut ihan riemukas päivä, että voi tehdä jotain sellaista asioiden eteen. Ajatellaan sitä hyvää mieltä, mitä me voidaan yhdessä tuottaa, niin tulevaisuus näyttää erittäin hyvältä. Ja kohta tullaan Tammisaareen ja sitten Moisala antaa pienen suukon Tammisaaren kyltille. Ja kiitoksia kun odotit 34 kilsaa takana. Nyt siis helmikuun 28. päivä ja kello alkaa olla 4:30. Eli ensimmäinen reissupäivä alkaa olla takana. Ja kiitoksia kaikille seuraajille ja seuraava päivä tuottaa suuret haasteet. Kiitos, hei!